Ja minä sain tällaisen. Ei ole 24 luukkua, tässä on vain yksi luukku, mutta ja mutta sitä ennen, niin tämä on siis tämmöinen veikkauksen, mitä tämä maksoi, 5 €. Ja tämän voi niin kuin vaikka lähettää jollekulle. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen postikortti, joulutoivotus. Ja tässä on tämä voitonjako. Noin joka toinen voittaa. Näitä on painettu 1 000 000. Ja vähän päälle 500 000 on voitto. Ja niitä on 3 000 000 niitä voittoja. Eli jos niillä on niin kuin 5 000 000 tuloja näistä, ja ne jakaa 3 000 000 pois, niille jää niin kuin 2 000 000. Ja sitten mitähän, jos on niin kuin suunnittelu ja postitus ja painatus ja muut kulut, niin menisikö siihen 1 000 000 niihin kaikkiin? Jääkö siihen sitten 1 000 000 jaettavaksi sitten vielä? Kai ne jotain voittoakin siitä haluaa. Mm-hmm. Eli aika nappikauvaksi kuitenkin menee lopulta. Mm. Se on semmoisen niin kuin pienen yrityksen vuotuinen liikevaihto tai jotain sellaista, 1 000 000, mikä sitten jaetaan. Mm. Aika pieneksi jää. Mutta itse asiaan mennään. Käytämme tällaista 1 pennin kolikkoa. Kuka muistaa? Kaikki ei välttämättä muista. En sano ketkä. Tämä on hieman vanhempi kuin minä, 72. Lyöty tämä kolikko. Suomen tasavalta. Ja en nyt muista, koska 1 pennin kolikot poistui liikenteestä. Muistan enemmänkin ne 5 pennin kolikot, jotka oli kyllä aika samanlaisia, vähän isompia. Missä oli tämä sama kuvio. Ja avaamme nyt sitten tämän luukun. Ja mitä täältä paljastuu tämmöiset, oi siellä on sydämiäkin. Oi, että poika lumiukko antaa lahjan, tyttö lumiukko. Eli siellä on 4 peliä. 4 peliä. Ihan kiva yllätys. Joo, tää oli ihan hauska. Ihan kivat kuvat. Peli 1 ja 2. 3 samaa summaa pitää löytää. Ja peli 3 ja 4. 3 samaa summaa. No. Eli kuin symbolia. Symbolia, niin olikin, eikä summaa. Siinä on se voitto sitten. Tuossa. Viisikymmentä, 30. Siinä on G5-0, 3-0. Jaha, ettei pysty huijaamaan. No toi 50 näyttää kyllä ihan hyvältä, jos se tulisi. Vähän isompi summa. 1 000. Ja 100. Tästä ei tullut mitään. Sitten otetaan peli 2. Kolmekymmentä, 15, 30, 1 000. Kyllä se 30 kertaa sillä kävisi, pari kertaa syömässä. Tuleeko 1 000? Ei taida tulla. 15. Okei, eli sitten 3 samaa symbolia ja sitten voittaa summan. Mitä tuossa on? Alla. Omena. Katsotaan nyt, kuinka joulusia nämä on nämä. Kyllä nämä ihan joulusia on. Kelkka. Toinen omena. Tähti. Mikäs tää? Seppele. Mikäs tää? Sauvat. Sauvat. Nää on tämmösiä talvisen jouluisia. Mitäs olisi ollut voittoruudussa? Niin katsotaan mitä. No olisin mä tuon 5 kiekkaa ottanut. No niin, sitten viimeinen peli. Tässä edelleen 3 samaa symbolia. Tää on nyt se seppele. Seppele. Mm-hmm. Näyttää hyvältä. Ai ai. Tää on se kelkka. Lapaset. Mun mielestä näyttää tumpuilta.
kelkka. Ai nyt meneekin jännäksi sitten. Mutta se vähän jo vähän paljastaa, se näyttää olevan tumpu taas. Ei tullut mitään. Mä olisin voittanut tästä, jos olisi ollut. Katsotaan. Ai, sieltä olisi tullut 1000. Se olisi ollut niin kuin päävoitto. Ei ollut valitettavasti mitään tällä. Oli tässä kyllä hyviä sattumia, mutta ihan kivasti raaputettavaa. Joo, tässä oli hintansa nähden ihan mukavat pelit minusta. Kyllä. Kyllä. Mukavaa joulun odotusta.